Tässä on tämmöinen ekologinen ajoneuvo, amerikkalaista tuotantoa. Tämä on tämmöisten vihreiden ekohippien lempiauto. Tämä on niinku pienen maratonin piettäis, kun kävelee tämmöisen auton ympäri. Tässä on iso amerikkalaisvalmisteinen V8-moottori konepellin alla ja automaattivaihdelaatikko. Polttoaineen kulutus on semmonen 20 litraa kaupunkiajossa nätisti ajettuna. Käyttää bensiiniä voiman lähteen ruokkimiseen. On tämmönen jokaisen perheen unelma-auto, todella taloudellinen. Paljon antaa meteliä, tästä kukkahattutädikin tykkääpi, kun tämmöisellä autolla päristelee kaupunkia 2-4 aikaa yöllä kahtaalle. Täällä on tämmönen oikein ihanan tuntunen penkkirivistö täältä löytyypi. Tämähän on pakettiauto, eli tämähän on pienemmällä verotuksella kuin tuota henkilöautoversio olisi. Kuitenkin tässä saa istua 6 ihmistä kyydissä. Ja täältä kun minä tätä vivuston seasta etsin tämmösen vivun, jossa lukee Hood, ja vetää sen tuosta, niin tämän auton ajoneuvon konepelti aukeaa. Ja sieltähän löytyy tämmöinen pieni ekologinen moottori, joka kuluttaa todella vähän ja on erittäin halpa ylläpitää ja eikä varmaan niin kovin paljon tule koskaan syömäänkään, että eihän köyhällä ole kato varaa tämmöistä ajoneuvoa piettää, että siinä on tämmönen 5 litran V8 bensiinimoottori konepellin alla. Siinä on automaattivaihdelaatikko jatkona. Ja tää on niin iso konehuone, että tuossa olisi niinku akku, niin voisi niinku verrata, että kuinka iso tämä on tämä loppukonehuone. Tämmöistä oikein halpaa, leppoisaa ajoa tämmöisellä iloisella kulkuneuvolla. Jarrutehostinkin on isompi kuin minun korolla, että pysähtyypi varmasti, jos joku ajaa vahingossa kärkikolmion takkaa eteen. Renkaat on helvetin halpa valmista. Niitä saapi kun ostaa. Ja tosiaan minä edelleenkin kävelin tätä autoa ympäri. Olen tässä kävellyt semmosen 5 minuuttia, että täältä löytyy myös iso takakontti, johon mahtuu tavaraa, tyhjiä kaljakoreja, YMS. Täältä löytyy myös tämmöstä iloista möykkää, josta kukkahattutärit tykkääpi. 2 kappaleen takaa löytyy. Katsokaa kuinka kaukana tuo konepelti näkyy tuolla tuulilasissa. Me veikkaa, että sinne on ainakin 4 metriä matkaa, jos ei 50 metriä. Takaovi aukeaa tietenkin tämmöisessä amerikkalaisessa suuren maailman tyylillä aukeaa näin sivuuttain, koska eihän Amerikassa ole pieniä parkkiruutuja koskaan ollutkaan. Oikein iloinen auto. Minä ainakin tykkään. Tässä näin, niin kivat kesäajelut tämmöisellä kulkuneuvolla ajeleepi. Juu.